Tulivuori. Vauvan nimi. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä kerron teille, mikä meidän vauvan nimeksi tuli ja miksi me annettiin hänelle se nimi. Mut ihan ensin puhutaan vähän juhlista, eli meillä oli viime viikolla nimijuhlat vauvalle. Me ei olla pidetty ristiäisiä kellekään meidän lapsista. Tommi kuuluu kirkkoon, mut mä en kuulu, niin me ollaan sitten päädytty pitää kaikille nimijuhlat. Ja pidettiin tosiaan tämän meidän kolmannenkin lapsen nimijuhla täällä meillä kotona ja kutsuttiin meidän perheenjäseniä ja läheisiä sitten juhlimaan meidän kanssa hänen nimeään. Niin. Sä oot ihana nimen. Joo. Kuunteleeko se kans mitä äiti puhuu? Joo. Mä voisin ihan ekana kertoa meidän juhlaohjelmasta ja tarjoiluista. Elikkä meidän ohjelma, niin sanottu ohjelma oli sellainen, että ihan ensimmäisenä vieraat sai arvailla vauvan nimeä. Elikkä he sai lapulle kirjoittaa, mitä he arvaa, että vauva saisi nimekseen. Me nimittäin pidettiin niin kuin lähes kaikilta salassa vauvan nimi tähän asti. Ei vaan teiltä, vaan myös meidän läheisiltä. Et oikeastaan vaan Isla ja mun sisko ties sen kunnolla. Ja muut sitten sai pääasiassa vaan arvailla. Ja he tosiaan heitti arvauksensa kulhoon ennen kuin paljastettiin nimi. Ja sillä aikaa, kun odoteltiin, että kaikki vieraat on täällä paikalla. Sitten arvausleikin jälkeen, kun kaikki vieraat oli täällä, niin kohotettiin sitten malja hänelle. Ja sen jälkeen paljastettiin nimi. Tommi luki niistä lapuista, että mitä meidän vieraat oli arvannut. Ja sitten oli voittajalle pieni palkinto. Ja kukaan ei oikeastaan arvannut sitä nimeä silleen selkeästi. Mun äiti voitti sen, koska hänen lapussaan oli vauvan nimi, mutta mun äidin lapussa oli yhteensä muistaakseni 5 nimiarvausta, joten se oli ehkä vähän silleen, että onko se huijausta vai ei. Mutta hän oli ainoa, joka oli hänen vauvan nimen kirjoittanut sitten siihen lappuun. Ja hän sitten voitti sen. Mikä oli tosi hauskaa, että kukaan ei oikeastaan sit arvannut niin kuin ainakaan molempia nimiä. Toinen nimi oli vähän helpompi, sen arvas moni. Ja mä myös somessa tein tämän saman haasteen ja sieltä sitten tuli oikeita vastauksia muutama. Ja tarjouluna meillä oli voileipäkakku, juustokakku, tällaiset ruisnapit porotäytteellä, vaniljakeksejä hänen nimellään ja sitten tämmönen pastasalaatti, mikä tehtiin itse. Kaikki muut ruuat siis tilattiin ja laitan sen pastasalaatin ohjeen tuonne videon alle, niin voitte sen tsekkaa sieltä. Ja hänen nimekseen tuli tosiaan Mila Sofia. Jei! Haluatko Tommi kertoa omasta puolestasi, että mikä oli tämän nimen historia? Haluaisi tulla tänne kertoa? Onko sinulla vähän tommonen paita? Ehkä se haittaa. Niin, ehkä se haittaa. Bändipaita. Niin kyllä. Mitä on tosiaan se? Tämä kontrasti niin. Suun ja Milan välille. No siis, tämä nimihän oli sellainen, että se keksittiin samaan aikaan kuin Islan nimi. Mm. Ja en mä muista, että pohdittiinko sitä jopa, että Islan nimeksi olisi tullut tää, että kumpi me valitaan. Ja me päätettiin silloin, että sit jos meille tulee vielä toinen tyttö, niin sitten nimi olisi siinä. Joo, eli me päätettiin Milan nimi jo semmonen 7-8 vuotta sitten. Mm-hmm. Eli tosi kauan me ollaan sitä hillottu ja odoteltu, että milloin päästään käyttämään. Ja iloksemme hän näyttää myös Milalta. Mutta toi toinen nimi Sofia, niin se tuli oikeastaan vasta nyt niin kuin tässä viimeisen puolen vuoden sisällä. Niin kyllä, loppusyksystä. Joo, loppusyksystä päätettiin sitten se, että hänestä tulee sitten Mila Sofia. Jep. Ja meillä on niinku lasten toiset nimet on ollut vähän tuollaisia niinku hienostelevampia. Miten se nyt sanoisi? Tällaisia, mä tykkään kutsua niitä prinssi- ja prinsessanimiksi, vaikka ei ne niinku suoraan olekaan mitään Annabelleä tai muuta tällaista. Annabelle on kyllä vähän kouhunimi. Niin. Se on mikään prinsessanimi välttämättä. Niin. Okei, mutta ehkä te tajutte pointin. Toivottavasti. Miksi sitten on kuvaa työt sitä? Elikkä Islan toinen nimi on Vanessa ja Tomaksen on Kaspian, niin haluttiin hänelle sitten tämmönen kanssa
Sofiahan on prinsessan nimi. Niin, ainakin lastenohjelmissa. On, mutta on se oikeassakin elämässä. Niin, kyllä lasten ohjelmien tämmöisiä prinsessa ja prinssin nimiä. Mutta meillä ei ihan hirveästi ole sellaisia nimiä niin kuin lapsille, mistä molemmat tykättäis. Ja Mila oli sellainen, Isla oli sellainen, Tomas oli sellainen tietysti, mutta niin kuin tyttöjen nimistä Isla ja Mila oli tosi vahvat. Kyllä. Ja niin. Miksi takaisin siihen pötköttään? Hopla. Hopla. Mut mistä muista tyttöjen nimistä tykkäät? Mitkä olisi ollut sulle vaihteeksi? Sillä aikaa kun sä mietit, mä voin sanoa, mitkä mun mielestä olisi ollut kans kivoi. Tiedät mun vastaukset. Rovi, sano se ensin, jos sulla on. Näin mun pitää miettiä. Mun mielestä Rosa olisi ollut kiva, Iiris olisi ollut kiva ja esimerkiksi Mea olisi ollut kiva. Kyllä mulla on aika hyvin nyt poltettu kaikki noi sellaiset nimet, mitkä mulle tulee niin kuin ekana mieleen. Niin. Isla, Vanessa, Mila ja Sofia. Niin. Sofia olisi voinut olla ensimmäinenkin nimi. Niin, kyllä. Se on tosi kiva nimi. Me ei tykätä hirveästi sellaisista vanha-aikaisista nimistä niin kuin meidän omilla lapsilla, eikä myöskään sellaisista tosi harvinaisista nimistä. Niin. Että Mila ja Isla on joskus aikoinaan ollut harvinaisia, mutta ei enää niin kuin lähivuosina. Niin, kyllä. Ja ne on ollut ehkä harvinaisempia Suomessa. Niin. Et. Kyllä. Ja meille niin kuin nimissä on ollut se tärkeää se, että ne olisi sellaisia niin kuin kansainvälisiä, että ne sopisi myös ulkomailla, mutta että ne olisi tosi helppo sanoa myös Suomessa. Että siinä ei tule mitään ääntämishaasteita. Olisi lyhyitä, sopisi sukunimeen ja mitäs muuta. Ja just toi, että ei vanha-aikainen eikä mikään niin kuin megamodernikaan tai semmoinen niin, harvinainen. Siinä on meidän kriteerit. Niin kyllä, että kansainvälisissä nimissäkin pitää olla sillä vähän tarkkana. Että joku Jack Kangaskorte, niin se ei tota. Niin, mutta silleen, että se on helppo suomeksi niin, kanssa. Että just Tomas, Isla ja Mila, ne sanotaan niin kuin silleen, miten ne sanotaan. Niin kyllä. Ja ne pystyy sanomaan myös ulkomailla millä tahansa, kuka tahansa pystyy sanomaan ne myös ulkomailla silleen, niin kuin tolleen. Kyllä. Ja Milalla oli tuo juhlissa, osan juhlaa hänellä oli tämä asu, mikä hänellä on nyt tänäänkin. Jei, tämmönen ihana hamonen. Ja sitten osan juhlaa hänellä oli mun kastemekko, mikä mulla on ollut lapsena. Näytäksä sen? Elikkä tällainen. Tämä on ollut minulla ja mun siskolla. Oliko tämä jopa mun äitilläkin? Kyllä, tällainen. Tämä on tosi kaunis. Tämä on tehty mun mummon häämekosta. Että tällä on kyllä tosi tämmönen niin kuin rakas tarina taustalla ja aika hauskaa. Sitten jos joku meidän lapsista käyttäisi tätä vielä omalla lapsellaan, ei paineita, mutta jos haluaa käyttää, niin tulee tämmönen kunnon niin kuin sukupolvien jatkumo. Mutta tämä on tosi kaunis ja oli ihanaa, että se oli nyt yhdellä meidän lapsista ainakin päällä. Juhlat oli tosi kivat, meillä oli tosi ihanaa, meillä oli hauskaa ja olen niin onnellinen, että saatiin pidettyä ennen kukaan ei ollut kipeänä ja suurin osa pääsketä kutsuttiinkin. Ja oli kyllä oikein hyvä päivä meille, hieno juhlapäivä ja saatiin sulle hieno nimi. Ja nyt sit vaan odotetaan, että toi... Tulivuori! Vauvan nimi. Sopisiko Tulivuori vauvan nimeksi? Onko se sen luonteinen, että Tulivuori olisi hyvä? Mitä se varanimessa on? Ai varanimi? Niin. Ei ihmisillä ole varanimeä. Vauvalle. Toinen nimi on Sofia. Mutta toinen nimi olisi Tulivuori. Mila Tulivuori Kangaskortit, niinkö? Joo. Olisiko se hyvä? No mutta ihanaa, kun katsoit videon, paino peukkua ja se oli kiva kuulla, mikä hänen nimekseensä tuli. Ja muista tilaa kanava, niin missä on meidän muita videoita. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi! Jaakko.